Joo, tässä taas. Tämä on kyllä hieno lause, mikä laitettiin lehteen, että poliitikko sanoi, että äänestin omaa kantaani vastaan. Niin tässä on niinku loistava sanaleikki sinänsä, että mulla on tämä kanta ja nämä arvot, äänestäkää minua. Nyt joudun vaan valitettavasti äänestämään niitä vastaan. Mutta älkää huoliko, mä edelleen kannatan näitä arvoja ja periaatteita ja niin päin pois. Tässä oli taustalla tällä kertaa vihreille pieni ongelmallinen tilanne, kun tässä oli se alkoholilain pieni muutos sinänsä, että ravintolat olisi saaneet väliaikaisesti mahdollisuuden ulosmyyntiin tässä vaiheessa, ja tämä hallituspuolueiden äänin eduskunta hylkäsi tämän lausuman sinänsä. Tässähän oli vähän sinänsä, että mitä, että keskusta ja vihreät oli ilmoittaneet kannattavansa ulosmyyntiä, ja no, vihreät tähän äänestivät sitten, että ei tehdä tätä. Eli tässä on aika hieno tilanne oikeasti, mitä eduskunnassa on. Tässä voi olla, että kansanedustajilla on omat kansansa ja periaatteessa ainakin, mitä ne nyt sanoo äänestäjille ja mitä ne sanoo noudattavansa. Ongelma on vaan niin kuin tässäkin tapauksessa kai ryhmä- tai puoluekuuri, millä tavalla haluat kutsua sitä. Siinähän on se, että puolueen johto päättää, että me mennään tällä kannalla. Ajatellaan, että meidän, iso osa meidän kannattajista haluaa tätä, tai sitten puolueen johto haluaa tätä, tai mikä siinä nyt onkaan taustalla syynä. Kaikkien on hyvä niin kuin noudattaa tätä tässä vaiheessa. Tosin vihreillä sanotaan, että tässä asiassa puoluekuria ei olisi ollut, mutta ei se nyt tainnut oikeastaan pitää paikkansa. Tai sitten mä missasin vaan jotain sinänsä. Luultavasti niin. Mähän on vaan liikkuväänestäjä ja tyhmä sellainen, en mä tajun mitään. Sinänsä tämähän herätti tietenkin vähän kritiikkiä sinänsä, kun no, muut poliitikot huomaa, että tässä on nyt vähän pieni mahdollisuus sinänsä, että koska vihreät on sanonut, että niin kuin ryhmäkuria ei olisi, ja silti ne toimii niin kuin jossain määrin ryhmäkurin mukaan sinänsä. Eli tässä on loistava sananleikki, niin kuin sanoin, että mä sanon tätä, mä teen tota. Uskokaa, mitä mä sanon mieluummin. Se on paljon helpompi selitettävä. Joo. Eli tämä on yleensä se puolueiden niin kuin perusmentaliteetti, millä se menee eteenpäin. Edustajat on etupäässä äänestysautomaatteja. Paina tota nappia, tuota väriä nimenomaan. Sinänsä, ettei tulisi ongelmia sinänsä. Ja yleensä ne niin kuin tekee. Koska, no, niin kuin on puhunut, oliko se kansanedustaja, jos päätelmissä vaatii niin kuin kymmeniä tuhansia euroja keskimäärin, ainakin kun oli laskettu se keskiarvo, olisi 38 000 euroa, että sä pääset niin kuin sinne eduskuntaan. Ja sitten siinä on aina iso riski, että jos sä et sä pääse, niin tulee ongelmia, että miten sä maksat ne mahdolliset velat tai keräät rahaa niin kuin tulevaan vaalikampanjaan. Nykyinen eduskunta keksi, että hei, mehän voidaan ottaa niin kuin avustajia ja muita vastaavia, kun siihen tarvitaan vaan 18 vuoden ikä ja pulssi. Niin sillähän tavallaan ne järjesti näin nykyisin niin kuin tulevat edustajansa ja muita, että rahoitusta tarvitaan sinänsä. Henkilökohtaisesti sitä mieltä, että tämä pitäisi lopettaa ja puolueet tuetkin voisi oikeasti lopettaa sinänsä. Sitten selvittäisi, että ne ihmiset, jotka oikeasti haluaa kuulua puolueisiin ja maksaa niille niin kuin ihan vapaaehtoisesti omia rahojaan, ettei niitä tarvitsisi verotuksen ohella kerätä, että hei, valtio verottaa tästä ja tästä menee osa sinänsä. Jos kieltäydyt maksamasta veroja, niin pistetään sut vankilaan. Niin, me kaikki joudutaan maksamaan niiden puolueiden, joita me ei oikeasti kannateta, niin niiden kannatusta ja puolueet tukea. Luulisin, että vähän suututtaisi tässä vaiheessa, mutta eipä sen yleensä tapahdu mitään kummempia. Mutta kumminkin, poliitikot tekee tämän ihan normaalisti sinänsä, koska no, niiden on pakko. Koska muuten ei tule mitään, ne ei pääse enää puolueeseen varmaan ehdolle, jos sanoo, että emme ota sua ehdokkaaksi enää sinänsä, ette ole tärkeä. Ainoastaan ne ehdokkaat ja valtuutetut, joilla on niin kuin jonkinlainen status merkittävä sellainen, että äänestäjät ja vaalikarja menee aika varmasti sen taakse. Niitä joudutaan jossain määrin puolueen johto, no yleensä ne kuuluu puolueen johtoon siinä vaiheessa, niin noudattamaan. Tai niiden on pakko antaa mennä vapaasti, koska ne on tärkeitä, että ne tuo ääniä ja sitten niiden uhmaaminen tai niiden kurilaittaminen näyttäisi hemmetin pahalta. Ja pahimmassa tapauksessa, jos se on vähän niin kuin sellainen liikkuva tyyppi, niin se saattaa mennä johonkin toiseen puolueeseen ja voi olla, että sen äänestäjät ja vaalikarja seuraa sinä. Ja sehän näyttää hemmetin pahalta sinänsä. Mutta tässä tapauksessa, niin kuin sanoin,
äänestysautomaatit on toimineet kohtalaisen hyvin. Ja, niin kuin sanon, normaali toimenpide siinä, tämä oli mun kanta ja nämä oli mun arvoja. Mä en vaan äänestänyt niiden mukaan. Joo, mutta mitä odotitte sinänsä tässä vaiheessa? Tähän on ihan, ei ole mitään uutta aurinkoa. Pitäkää vaan mielessä, ketkä teki näin, jos se oli sellainen näkemys, että okei, tästä lähtien mä en enää äänestä sinua. Jos se harmittaa entistä enemmän, niin voi puhua niin kuin täällä internetissä ja muuallakin maailmassa, että ehkä ei näitä henkilöitä kannata äänestää uudestaan. Tietysti, mitä minä tiedän. Liikkuvat äänestäjät ja vaalikarja on aina keskimääräistä tyhmempää. Niin, kato vaikka minuakin. Tässä kaikki. Jatkoon.